Kiitos Mari. Moikka kaikille. Mun tarina tänään alkaa yliopistojen strategioilla. Tätä settiä valmistellessa mä kävin ne kaikki läpi ja hyvältähän ne näytti. Tämän seminaarin teemat on siellä vahvasti edustettuna. Oli vastuullisuutta, oli kestävän tulevaisuuden rakentamista, muuttuvaa ilmastoa, globaalista arktista vastuuta, puhdasta energiaa, eettisyyttä, kestävää maailmaa, vastuullisuuden ja kestävyyden edelläkävijöitä ja kestävän tulevaisuuden rohkeita rakentajia. Mutta selkeästi tahtoa on muuttaa näitä asioita. Nuorisobarometri on tämmöinen vuodesta 1994 lähtien toteutettu 15-29-vuotiaiden arvoja ja asenteita kartoittava tutkimussarja. Vuonna 2018 tehtiin 2000 puhelinhaastattelua ja sieltä saatiin tämmöisiä tuloksia. Siellä kysyttiin, että kuinka paljon koet epävarmuutta tai turvattomuutta seuraavien asioiden takia, ja sitten oli pitkä lista erilaisia aiheita. Ja yksi nousi sieltä erityisenä, eli ihmisestä johtuva ilmastonmuutos. Siinä nähtiin selkeä hyppy vuodesta 2008, kun tuossa punaisella nähdään, että kokee erittäin paljon epävarmuutta tai turvattomuutta, ja vähän haaleammalla punaisella sitten melko paljon. Niin tuossa nähdään aika hyvinkin selvä nousu siinä huolessa ja turvattomuuden tunteessa. Eli toisaalta yliopistot haluaa itse strategioidensa kautta olla kestävämpiä ja vastuullisempia, ja toisaalta ne ihmiset, jotka siirtyy toiselta asteelta yliopistoihin ja onkin siellä yliopistoissa jo, vaatii ratkaisuja ja työkaluja näihin kysymyksiin. Me ollaan tästä kaikki samaa mieltä. Nyt tarvitaan tekoja. Mä oon melkein valmis diplomi-insinööri. Mä oon opiskellut teknillisen fysiikan ja matematiikan koulutusohjelmassa. Opinto-ohjaajat sanoo, että tästä ohjelmasta valmistutaan tyypillisesti korkeampiin asiantuntija- ja johtotehtäviin. Että ei sitten ihan hirveän tarkasti tiedetä, että mitä tullaan tekemään, mutta sen verran tiedetään, että korkealle mennään. Munkin opiskelukavereista moni liikuttelee jo tässä vaiheessa uraa isoja määriä, joko materiaalia, rahaa tai ihmisiä. Toisin sanoen, tästä ohjelmasta valmistuneilla on usein valtaa, niin kuin kaikilla muillakin yliopistokoulutetuilla. Mä kävin tätä puheenvuoroa varten läpi mun omat opinnot. Mä kävin mun perusopintojen ja pääainekurssit läpi ja etin ne kohdat, missä mä oon ollut tekemisissä tämän seminaarin teemojen kanssa. Mä löysin yhden kohdan. Mun ekana opiskelun vuonna mä kävin termodynamiikka-nimisen kurssin. Kolmannes siitä kurssista oli projektityö, missä tavoitteena oli vertailla energian varastointiratkaisuja. Mäntsälän kunta oli vaihtamassa uusiutuvaa energiaa ja mun piti Tonin, Markuksen ja Minnen kanssa miettiä, että miten me saataisiin parhaiten ylimääräinen energia talteen silloin, kun Mäntsälässä tuulee tai paistaa reilusti. Mä en löytänyt tämän kurssin osaamistavoitteista mainintaa ilmastosta tai kestävyydestä. Mun ainoa löydös, se oli vahinko. Se oli sattumaa. Nykyään tällä kurssilla ei enää ole mainintoja näistä teemoista. Uudistuksien myötä ne on tippunut pois, kun eihän niiden varsinaisesti ollut tarkoitus olla siellä alun perinkään. Nyt varmaan tässä kohtaa herää ajatus, että yksi tarina ei kerro mitään. Tämä oli vaan nyt yksittäinen kokemus. Et todennäköisesti tämä nyt on vaan mokattu Tapion osalta ja kaikilla muilla hommaa hoidossa. Et meidän pitää nyt vaan fiksata vielä toi Tapion ohjelma, niin kaikki on hyvin. Tai sitten tämä on vain joku teekkarijuttu, että kyllä muualla homma toimii. Mutta kun mä kysyn tästä luonnontieteilijöiltä ja yhteiskuntatieteilijöiltä, oikeustieteilijöiltä, terveystieteilijöiltä, kauppatieteilijöiltä, kaikilta muilta, mä löydän hyvin samanlaisia tarinoita. Tarinoita siitä, miten on olemassa valinnaisia kursseja, joissa puhutaan näistä aiheista, tai että semmoisia on rakenteilla, tai että toiselta laitokselta välillä tulee kestävän kehityksen viesti läpi. Tarinoit siitä, että kestävyysajattelu on kaukana siitä omien opintojen ytimestä. Jotain,
mitä tapahtuu jossain muualla, jotain, mitä tekee joku muu. Ja jotkut muut kertoo myös tarinoita, ympäristötieteilijät tai se valtiotieteilijä, joka kertoo maailmantuskaa oleva opinnoissa jatkuvasti läsnä. Ne harvat, joilla kestävyysajattelu on siellä opintojen ytimessä, taas kertoo siitä, että he ei yksin riitä. Heitä on liian vähän. Nämä tarinat on niin yleisiä, että tilanteen muuttaminen on syllin vaikuttamistavoite. Näiden tavoitteiden asettamiseen osallistuu demokraattisen prosessin kautta kaikki Suomen yliopisto-opiskelijat. Me voidaan olla varmoja siitä, että mun tarina on yksi todella monesta. Nyt tosiaan tarvitaan tekoja, ja mä haluan jättää tässä muistiin yhden selkeän kotitehtävän. Yhden konkreettisen ratkaisun, jolla me päästään eteenpäin. Ja se liittyy tutkintotavoitteisiin. Tässä kuvassa on pyramidina tutkintotavoite. Tällä hetkellä ne rakentuu yleisesti tällainen. Johtotähdeksi ja ekoiksi tavoitteiksi on laitettu menetelmät, alan tuntemus, ongelmanratkaisu ja lopussa on mainittu sitten etiikka ja kestävä kehitys vähän niin kuin liimattuna siihen kylkeen. Ja tämä toki näkyy sitten opetuksessa. Näitä aiheita ei käsitellä läpileikkaavana osana ohjelmia, vaan erillisenä kurssina tai viimeisen luennon yhtenä kalvona, jos käsitellään. Tässä maailman ajassa meillä ei ole enää varaa lokeroida tätä ajattelua. Ajatella niin, että meillä on tämä yksi koulutusohjelma, jos tätä tehdään, tai yksi tiimi, joka hoitaa tätä kestävän kehityksen puolta. Sen pitää olla ensisijaisena ja läpileikkaavana tavoitteena. Me ollaan aiemmin nostettu johtotähdeksi välinearvoja. Niitä asioita, joiden avulla me tehdään kestävää kehitystä. Mutta samalla se tärkein tavoite on unohtunut. Nostetaan se tärkein sinne ensimmäiseksi tavoitteeksi. Kirjoitetaan sinne tutkinnon tavoitteisiin ensimmäisenä, että täällä me koulutetaan ihmisiä, jotka rakentaa kestävää ja resilienttiä maailmaa. Mennään vasta sen jälkeen niihin välinearvoihin. Puhutaan sen jälkeen siitä, mitä työkaluja me annetaan tähän rakennustyöhön. Tämä on se, mitä mä pyydän. Että tämän seminaarin jälkeen ensi viikolla jonkun tulevan opetuksen johdon palaverin asialistalle ilmestyy tutkintotavoitteiden läpikäynti yliopiston strategian näkökulmasta. Ja että siellä palaverissa päätetään aloittaa tämä työ kestävyyden viemisestä tutkintojen ensisijaiseksi tavoitteeksi. Me ei ymmärretty tehdä tätä vuosikymmen sitten, vaikka olisi pitänyt. Nyt me ollaan viisaampia. Nyt on ratkaisujen aika. Nyt on tekojen aika. Kiitos järjestäjille, että olette tuonut meidät yhteen näiden tärkeiden asioiden äärelle ja erityinen kiitos kaikille osallistujille, että olette täällä. Me tehdään tärkeää työtä täällä tänään ja myös tämän seminaarin jälkeen. Mä toivon teille kaikille voimia siihen. Jos kaipaatte mitään apua Sylliltä tai multa työhönne, niin olkaahan yhteydessä ja seuratkaa meidän kanavia, jos haluatte kuulla lisää. Kiitoksia Tapio. Erinomainen esitys ja otan tähän yhden kysymyksen. Siellä on kommentteja tullut, mutta kaikkia ei ehditä käydä lävitse. Tämä on ehdottomasti kaikkien asia ja perustana pitäisi olla ja ydintavoitteena se, että kestävä kehitys ja vastuullisuusasiat on integroituna kaikkeen. Iltapäivällä me mietitään toimenpiteitä ja käydään lävitse niin kuin hyvin laaja setti yksittäisiä asioita. Mutta mitä sä näkisit, mitä yliopistojen ensisijaisesti pitää tehdä? Eli nämä sun esimerkit, että kursseilla ei tule vastaan kestävän kehityksen kysymyksiä ja tavallaan kokemukset on, että asiat ei ole vielä integroituna kaikkeen. Ja se on totta kai kaikkien tehtävä. Mutta mitä ensisijaisesti yliopistojen pitäisi tehdä? No juuri tämä, minkä nostin tässä esityksessäkin esiin, että se olisi mun mielestä hyvä ensimmäinen askel, minkä nimenomaan tämä opetuksen johto pystyy tekemään, että käydään ne tutkintotavoitteet läpi, koska ne kyllä vaikuttaa siihen opetuksen järjestelyyn ja kun tehdään uudistuksia, niin niitä katsotaan aidosti.
Joten kun sinne nostetaan ensisijaiseksi tavoitteeksi se, että koulutetaan ihmisiä, jotka rakentaa kestävää ja resilienttiä maailmaa, niin se rupeaa sitten näkymään siellä opetuksessa. Totta kai löytyy yksittäisiä ja valveutuneita ihmisiä, jotka jo omasta aloitteestaan tuo siihen omaan opetukseen, sille omalle kurssille, siihen omaan koulutusohjelmaan näitä teemoja ja integroi niitä sinne, vaikka se ei tulekaan sieltä ylhäältä päin. Mutta jos me halutaan järjestelmällistä muutosta, niin näiden asioiden pitäisi näkyä siellä ihan ylätasolla siellä tutkintotavoitteissa.